Tässä taas. No, korona-uutisia, mikä yllätys. Tässä ei ole minua jäi hieman kiinnostavaa tässä. Kaikkihan on nyt puhunut siitä, miten tätä koronan käyrää on hillittävä. Eli se määrä, mikä ihmisiä sairastuu, niin kuin, että se tasaantuisi, että terveydenhoitojärjestelmä pystyisi ottamaan sen vastaan, ne kaikki ikävät tapaukset, kriittiset ja sairaalahoitoa vaativat. No, sinänsähän se kuulostaa ihan okolta tässä vaiheessa, mutta silti iso osa määrä ihmisiä sairastuisi siihen. Ja iso osa määrä tulisi kuolemaan silti, jos se jää niin kuin siihen muutamaan prosenttiin, vaikka saisikin hoitoa, niin se voi olla silti vaarallinen tilanne. Eli tässä on, jotkut puhuu, että Etelä-Korean malli, tai Etelä-Korean ihme, niin kuin onko verkkouutiset raportoi. Eli se teki aika mielenkiintoista sen, että se pisti todella kovan niin kuin seurannan päälle, että jäljitä, testaa, hoida, niin kuin silleen, että massiivinen testaus ja seurantaohjelma. Eli se Etelä-Korean testaa jopa 20 000 ihmistä päivässä, että tällä tavalla se pyrkii selvitä, että mitä hemmettiä tapahtuu, missä ne ihmiset on ja ne tartuntapesäkkeet ja muut vastaava. Ja pari viikkoa sittenhän tästä puhuttiin, että miten se lähti käsistä se sinänsä. Mutta katsoa näitä tapauksia sinänsä. Siellä lähti niin kuin ensimmäiset oli, niin kuin, jos tässä katsotaan, niin kuin helmikuun 19. päivä lähti vyörymään se juttu. Ja sitten just siinä kuun vaihteessa pahimmillaan oli just tuossa tämän kuun alussa kolmas päivä 8500 ihmistä päivässä niin kuin tartuntoja havaittiin. Mutta sitten se lähti taittumaan. Ja nyt kai viimeisimmillä on 74 vain niin kuin, on, mitä on havaittu. Eli Etelä-Korea ei taittanut sitä nousua. Se tukahdutti sen, niin kuin jotkut sinänsä. Eli olisiko tämä se paras tapa sinänsä yksinkertaisesti? Eli laittaa niin kovan karanteenin ja muun vastaavan, että se virus ei pysty enää tarttumaan merkittävissä määrin. Jos käytetään tätä, että jotkut arvioivat, että se on 2,5, jos käytetään tätä metodia, että tartuttaa yksi tartunnan saanut niin kuin seuraaviin ihmisiin, 2,5. Etelä-Korea saisi niin pahasti tiputtamaan siinä, että sanotaan, että vaikka tarttuu ensimmäisen viikkoon sitten 1,5, sitten 1,5 ihmiseen ja sitten vielä vähemmän. Niin tässähän pitkällä kaarella se lakkaa se koko tauti sinänsä, koska kaikki ne saadaan jäljitettyä ja ne kaikki kantajat hoidetaan ja toivon mukaan paranevat ja se virus kuolee pois sinänsä. Ja sitten sen saa pois koko alueelta. Ja sitten vahditaan huolella, ettei se tule takaisin. Eli tässä tapauksessa täydellinen karanteeni toimisi tässä vaiheessa, että se virus tukahdutetaan ne mahdolliset taudin saajat ja täysin pois. Sen jälkeen hommaa voisi lähteä käynnistämään uudestaan. Tämä on yksi metodi. Etelä-Korea on äärimmäisen kehittynyt yhteiskunta, jossa on niin kuin, ihmiset vetää yhteenkoitta, että se onnistuu tässä määrin tekemään. Ainakin näyttää, että onnistuu. Voihan se olla, että jotain lipsahtaa lopulta, että ne ei voi sitä karanteenia löysätä ilman, että se homma pahenee. Pystyykö ne pitämään sen vuoden, puolitoista, jota tarvittaa ennen kuin rokote tulee? No, toivon mukaan saadaan nopeammin. Testejä tehdään jo, mutta onnistuuko ne? No, se on eri juttu. Eli tässä olisi toinen vaihtoehto, millä tavalla se voisi tehdä. Eli sitä ei hillitä sitä käyrää, vaan se täysin tukahdutetaan. No, tässä tapauksessa nyt kohtapuoli selviää, kun maailmalla tehdään erilaisia menetelmiä, millä tavalla tämä homma saadaan läpi. Niin, että mikä oli niistä se paras metodi. Ja se nähdään oikeasti. Suomessahan ollaan vähän sillä kannalla, että alussahan puhuttiin, annetaan mennä läpi. Kolmannes suomalaisista saisi sen taudin siinä vaiheessa. No niin, jos kolmannes suomalaisista saisi, niin siitä voisi tulla aika karu tilanne siinä määrin, että kun ruvetaan katsomaan niitä lukuja tarkemmin. Tässä on arvioitu, jos se yksi tutkija suomalainen sanoi, jos se 35% suomalaisista saisi tartunnan, 2 miljoonaa sairastunutta,
120 000 hengityshoitoa tarvittava ja 70 000 kuollutta. Väestön kokonaiskuolleisuus kaksinkertaistus Suomessa. Joo. Sanoisin, että aika kova juttu. Joo, onhan tämäkin tietyllä tavalla tapa hoitaa eläkepommi pois jaloista vai mitä. Niin kuin sanoin, pitää vaan heittää moraalia, mut vastaavat niin kuin tuosta vesilinnulla suurin piirtein, että mitä hemmettiin niillä sitten tehdään. Eli aika raju tapa. Eli nytten katsotaan, mitä hallitus joutuu tekemään. Tässähän koko ajan tilanne elää. Niin kuin mä puhuin aiemmin, Suomen hallitus joutui yksinkertaisesti, musta tuntuu, että se ei oikein ollut tilanteen tasolla, mitä oli tapahtumassa. Mutta kupla yksinkertaisesti, missä no, eri ihmiset ja THLkin oli jossain vaiheessa, ei yksinkertaisesti kestänyt, koska se paine, mitä nähdään naapurimaissa ja Euroopassa tapahtuvat, ja mitä Italia varoittelee, että älkää tehkö niin kuin me, niin nyt oli pakko tehdä kovia toimenpiteitä. Katsotaan, että minkä metodin. Tässä on nyt aika. Tietynlaiset karanteenit on julistettu jo. Kovennetaanko näitä ja ruvetaanko jäljittämään enemmän? Hallitus pystyy vielä päättämään sen. Tällä viikolla selviä asiat. Ja miten laitetaanko edelleen kovempia metodeita ja muita? Se jää nähtäväksi. Tässä on vielä mahdollisuuksia valita reittejä. Onko se sellainen hidas altistaminen sitten, että laumasuoja tulisi? No, sen hinta voi olla vähän ikävän kova jossain määrin, vaikka kaikki pääsisikin hoitoon ja terveydenhuoltojärjestelmään, ei ylikuormitus, vai yritetäänkö sitä äärimmäistä tukahduttamista, mitä Etelä-Korea ja Kiina ja ehkä Taiwan teki jossain määrin. Koota nähdään kai, että onko se onnistunut, koska tauti voi tulla jaksoissa. En tiedä, mutta se luultavammin selviää kohtapuoliin tästä keväästä ja kesästä ja ehkä koko vuodesta. Tästä vuodesta tulee koko 2020 vuodesta tulee mielenkiintoinen. Isot tapahtumat on etenemässä. Hyvässä, pahassa ja rumassa. Tässä kaikki.